Tällä videolla näytetään, miten skannataan oppilastyö muistitikulle. Laitetaan ensin muistitikku monitoimilaitteeseen. Nips. Laitetaan työ paikalleen. Naps. Laitetaan kansi kiinni. Plops. Valitaan täältä skannaus. Sen jälkeen valitaan täältä USB. Valitaan tuolta tiedostomuodoksi JPEG ja klikataan täältä OK. Sen jälkeen valitaan skannaa ja homma skannaa. Skannataan yksi ja klikataan työvalmis. Ja alhaalla lukee vielä USB-tallennus odotan mielelläni ja USB-tikun voin poistaa. Sen jälkeen poistan USB-tikun. Homma valmis.